Tervetuloa vielä kerran alkulohkojen pariin. Ja mennään F-lohkoon, jossa pelaavat Portugali, Islanti, Itävalta ja Unkari. Kiinnostava yksityiskohta jälleen Portugalin pelissä on se, että heillä ei taaskaan ole kärkimiestä, vaan Ronaldo ja Nani saavat kikutella hyvinkin vapaasti menemään, mutta tämä toisaalta mahdollistaa sen, että CR7 voi johdattaa paitsi Portugalia pitkälle, niin myös kohota hyvinkin korkealle maalipörssissä. Portugalin kokoonpanosta kannattaa nostaa pari nuorta nousevaa tähteä esille. André Gomes, Valencian pelaaja, ja Renato Sanchez, Benfican kantavia voimia. Viimeistään näissä kisoissa he nousevat suuren yleisön tietoisuuteen. Portugalin riveissä pelaa myös keskikentän virtuosi João Moutinho, jonka kuti viimeistään vapaareissa tulee kyllä näissä kisoissa sitten tutuksi. Kokonaisuutena Portugali vaikuttaa aika kiinnostavalta miksaukselta kokemusta ja nuoruutta, sekä lisäksi sen riveistä löytyy kaikkien lasinilkkojen paras kaveri reikäpää Pepe. Hyvä joukkuekaveri, mutta ikävä vastustaja. No sitten katsotaan Islantia, eli aivan huikea tuhkimotarina pohjoismaalaisella Islannilla karsinnoista kisoihin, ja Lars Lagerbäckin vanha Ruotsin valmentaja 4-4-2-systeemillä hyvällä hengellä pitää kyllä Islannin pitkälti mukana taistossa tästä toisesta jatkopaikasta. Sigurdsson ja Sigthursson on tärkeimmät pelaajat, ja voi hyvinkin olla, että karvarintaisten viikinkisaaka saa jatkua. Ja tosiaan Islannin viikinkisotureiden kanssa sitten tappelee tästä toisesta jatkopaikasta eniten Itävalta, joka on Puolan ohella kyllä musta hevonen näissä kisoissa. Aivan huikeat karsinnat ja puolustusta pidetään erittäin kovana. Siellä on semmoinen vanha kunnon tsekki-tyyppisen Jan Koller-tyyppinen target-kärki Mark Janko, joka saattaa hyvinkin yllättää. Johdatti 16 maalilla FC Baselin mestaruuteen tuolla Sveitsissä, ja tarjoilusta ei ainakaan jää kiinni, eli siellä on David Alaba, Bayern Münchenin kantava laitapuolustaja, mahtava monipuolinen jätkä, eikä sitten toinenkaan laitapuolustaja Leicesterissä Valioliigan käärinyt Fuchs jää paljon näistä taidoista. Lisäksi sieltä löytyy hyökkäyspäästä Arnautovic ja Harnik, räjähtävä laituripari. Ensiksi mainittu fyysisesti, ja toisen vahvuudet on sitten sillä henkisellä puolella, missä toinen vähän sen osalta antaa periksi. Unkari on kyllä näissä kisoissa harmaa kuin Kiralin kollarit, että siinä ei hirveästi punaiset pelipajat paljon lämmitä. Portugali voittaa lohkonsa, ja Islannin ja Itävallan paremmuus ratkeaa sitten 22.6. Ja toisaalta sitten siinä, kumpi pelaa paremmin Portugalia vastaan, häviää vähemmän. Unkarille ei ole näissä kisoissa tarjolla kuin sitä kuuluisaa kokemusta. Näillä spekseillä mennään F-lohkoon, ja tässä on blogattu nyt videoteitse 6 alkulohkoa. Kiitos.